You're the Spectre, right? Commander Shepard, it is an honor to speak with you. Yeah, cram your honor. What's this riot about? I'm Charles Saraceno of the Terraformer Party. With Armistice Day coming soon, we're making our voices heard by the alien appeasers on the Presidium. Can I count on your support in the next election? Jatkaa niinku kättelemässä se paralliselle, että haistapa vittu. You're marking the end of the First Contact War with a protest. As we have every year for the last 26 years. The war taught humanity a lesson that some would forget. If we don't stand up for ourselves, no one else will. No niin, eli taas tällaista niinku... No, vähän niinku niin. Oma napa ensin. I thought the lesson of the First Contact War was that there's other life in the galaxy and they have opinions too. Perhaps so, Commander. But if aliens feel free to express their opinions at gunpoint, why shouldn't we? Because they have bigger guns. If they have bigger guns, we should increase military spending. Instead, we sign away our right to defend ourselves with treaties. I like the way you think. What are you running for? I'm seeking one of the 5 spacer seats in Parliament. They have certain Baroque conditions for a citizen to be able to vote for them. You have to spend more than 6 months a year in space, but you can't have stayed in any one settled system for more than a month. You do spend most of your time in space, Commander. I don't know Terra Firma's platform. What do you stand for? Our core value is that Earth must stand firm against alien influences, politically, culturally, and in the worst case, militarily. It's a good theory, but these people are making it sound like a racial issue. I can't deny that some of our supporters have extreme views, but our platform is also supported by economists, sociologists, and medical professionals. Siis tää jotenkin, tää on niin selkeä niin kuin nykyaikaan. Jotenkin tulee vaan niin kuin perussuomalaiset mieleen ja näin päin pois. Niin kuin, minkälaisia näkemyksiä ja arvoja niillä tavallaan on. Niin jotenkin tää on hauskasti jotenkin tavallaan, miten itse asiassa jossain, itse asiassa oli just viime vuoden Comic-Conissa, missä Mass Effect vähän oli niinku mukana, niin tota, siellä joku kyseli just niinku tällaiset, miten ne aikoiko ne seuraavassa pelissä käsitellä tällaisia niinku yhteiskunnallisia juttuja ja näin päin pois. Mä silloin itse mietin, että hetkinen, että en mä oikeastaan itse ole niinku edes sellaisia huomannut, mutta nyt kun on tavallaan opiskellut sosiaalitieteitä yhden vuoden jo, niin tota, ehkä tavallaan vähän niinku paremmin pongaa näitä viittauksia teetotavaan niinku oikeeseen elämään, niin miten niitä voidaan niinku käsitellä tällaisessa niinku skifi-pelissä. Niin se on tavallaan tosi tosi hienoa huomata, että kuinka tavallaan tässä löytyy eri tasoja. Joo, tässäkin niinku Renegade-vaihtoehto on niinku enemmän se, että ollaan näiden puolella. But you don't do anything to curtail the racist comments of your members. Of course not, Commander. Whether I disagree with them or not, they have the right to express their opinion. Sorry, I believe we need to work peacefully with other races. We've heard that before in human history. Well-meaning naivete leads to declarations of peace in our time. We can't allow anything like Shanxi to happen again. I don't suppose I could convince you to issue a public statement of support for my candidacy. The support of the first human Spectre would be invaluable. The occupation of Shanxi couldn't happen again. We weren't even sure there were aliens to garrison against back then. It's still a powerful symbol, Commander. Shanxi is the only human territory ever occupied by an alien species. You have the right to your opinion, Mr. Saraceno, but with all due respect, I disagree with it. I understand. I'm glad you support the democratic process, at least. Thank you for your time, Commander. Remember Terra Firma on Election Day, because Terra Firma remembers you. Oh, this is it. I need him now, like, tässä protesti menossa. No blood for aliens! Mut siis joo, ja siis tossa tavallaan niinku... Toi oli erittäin... Kiva, miten toi meni, et just nimenomaan... Toi... Myös tukee omaa ajattelua siinä mielessä, et nimen... Onks tää nyt itseasiassa niinku... Miten mä nyt pääsin sinne paikkaan? Onko se Herra Jumala, kun se on niinku ainoa kerta, kun mä oon päässyt sinne? Onko se nyt täällä? Käytään katsoa. Niin tota, just tavallaan toi, että vaikka niinku mä en oo samaa mieltä joidenkin ihmisten kanssa, niin se ei tarkoita, että ne ei saisi niinku sanoa. Alliance officials have raided a dangerous cult controlled by a former Alliance officer, Major Kyle. Major Kyle and his cultists refused to surrender and were killed in the resulting firefight.
Tätä sitten saa uusi uutena, vaikka se on aika vanha sivutehtävä. Mutta niin, että tavallaan just toi, että jos ihmisillä on eri mielipiteitä, niin tavallaan kunnioittaa sen, koska siis ei mun mielipide niissä nimessä ole välttämättä heittomerkeissä oikea. Eli siis heillä on niinku ihan niinku oikeus ilmaista mielipidettään, vaikka en olisi samaa mieltä. Se on mun mielestä erittäin tärkeä muistaa. Ja tuntuu, että se välillä aika monelta unohtuu. Joo, oli oikea paikka. Siinä on Zabaleta. Mitä jääpikkä. Hey, back again, huh? I don't suppose you got any credits to spare. I spoke to my mother. She told me about what happened on Mindoir. Did she? I wonder. People tied like prize hogs, locked in cages, clawing and screaming as they're loaded into cargo pods. And we couldn't reach them. The Batarian defenses had us pinned. Dozens died trying to advance. All we could do was watch as they hauled people away. I've been looking for 13 years for something to make that sight go away. What have you got, huh? I'm not gonna give you money to drink yourself to death. You need to stop this. If you don't have a better option, just give me 20 credits. A good bottle of whiskey. Enough to stop the dreams. You want to play the martyr, whine to the other bums. You want to get better, try the veterans office. We've got 7 million vets. Someone else has been through this. You don't want to help? Fine. I'll go to the damn VAO. Got nothing else to do but talk about my feelings. You got a smart mouth, kid. Funny how your mom never mentioned that. If she wants to talk, tell her she can reach me through the Citadel VAO. Nice. Renegadia tuli. Saatiin se tehtyä. Joo, se oli siinä. Vähän kyllä teille harmittaa tää Ferosi, koska tää jos me oltais saatu tehtyä, niin sitten olisi oikeastaan ollut vaan toi Pinnacle Station ja sitten nää kerättävät turhakkeet. Mut joo, toi niin. Joo. Se ei tavallaan ollut meidän käsissä. Mutta joo, sit me mennään vissiin Andersonin tapaamaan Fluxissa, joka tarkoittaa sitä, että me mennään hissillä takas, mistä juuri tultiin. Mut joo, saatiin nyt hoitettua noin, ja tässä on mennyt niin kun pikkasen yli puoli tuntia vasta. Eli me varmasti päästään kyllä aloittelemaan seuraavaa tehtävääkin, mikä tässä olisi tavallaan edessä pääjuonen puolella. Joka on erittäin hyvä juttu. Tämä meni paljon. In recent attack on Eden Prime, many colonial investors are pulling their support for future projects. Proponents of expanded human colonization insist that Eden Prime was an isolated case. Nevertheless, colonist enrollment has dropped sharply. Many colonial proposals are on hold until backers have some reassurance that human colonies will be adequately protected. Joo, mutta siis tää on mennyt tosi paljon nopeammin, mitä mä arvelin, koska mä olisin ehkä ite veikannut etukäteen, että me ollaan pelattu tunti tässä vaiheessa, mutta Mutta, hyvä näin kerrankin. Mut joo, Fluxiin ja... Miks se on... Missä se Fluxi? Tuolla, Fuxi. No niin, että ollaan jo oltu selkeästi liikaa yliopistomaailmassa. Älä mene sinne. Rupee vaan Fluxit pyörimään mielessä. Joo, eikö se ole tänne ylös? On. Noniin. Siellä on Anderson ja... Gämpiläämässä kaikki rahansa. No, mutta meillähän sitä rahaa on antaa. Kuka sä oot? Soldier, I've got a major situation, and I need help from somebody with humanity's interests at heart. It's Commander, actually. What do you want? Of course, right to business. That's why humanity has the best damn fleet in the galaxy. My name is Elias Keeler. I'm an alliance negotiator. We've got a big session coming up with the Salarians. You wouldn't believe what's riding on this. I'm fighting for humanity on this one, just like you are. I don't remember seeing you hip deep in Geth back on Eden Prime. I'm not on the front lines, but I'm making sure our jobs don't get outsourced to the aliens. I need every edge I can get. Specifically, I need a certain mental stimulant. It's legal, but restricted.
I've purchased the monthly limit and I need more from the medbay. Okei, joo, itse asiassa mä... Tää oli kans yksi tehtävä, minkä mä luin. Mä luulin, että mä olin tehnyt tän tehtävän. Tai siis kun mä nimenomaan kattelin noita tehtäviä, että mitä vois täältä vielä löytyä. Mä luulin, että mä olin oikeesti tehnyt, mutta en näköjään ollut. What exactly is this stimulant? Oh, I don't know the medical terms, but it increases mental capacity, short-term recall, that sort of thing. It helps me stay focused and it keeps me sharp. Nothing gets by me when I'm on it. If you know the monthly limits, why'd you go over them? The negotiations were supposed to be last week, but the Salarians stalled it, probably deliberately. If I don't get the stimulant, I'll be a wreck. My assistant will take over, and that would be a disaster. Is your assistant incompetent or just inexperienced? Worse. He's an alien sympathizer. My assistant wants to bend over backwards for the Citadel races. He wants to show them we're reasonable. No race will respect us until we show them who's in charge. That's what it took with the Turians. Yeah, forget my assistant. Why is this deal so important? The Salarians want to set up long-term trade agreements. There are billions of credits at stake. If I don't get the drug, my assistant will take over and mess up the whole deal. It would be a disaster. Is your assistant incompetent? No race will respect us until we show them who's in charge. That's what it took with the Turians. Yeah, forget my assistant. Getting you your drug fix is not high on my list of priorities, Keeler. What century are you living in? Do you think those Salarians hesitate before amping themselves up? If you won't help me keep humanity strong, I'll find somebody else who will. Okei. Ei se nyt jäi vielä. Get the truck. Eiks mä voi vaan sanoa, että... If you've gotten your temper back under control, I could still use help. Keeler, you've got a problem. You need to get treatment. It might look that way from the outside, but this is just a one-time slip-up. All the top negotiators are on stimulants close to the legal limit. It's the way the game is played. Will overdosing on stimulants and getting arrested help humanity, Keeler? Maybe you're right. I've been trying to keep humanity strong, and maybe I've pushed myself too hard. I'll tell you what, this will be the last time I use the stimulant. After this deal is finished, I'll get treatment. You won't be doing humanity any favors if you overdose during negotiations. Get help now. You don't understand! Humanity needs me, and I need that stimulant. Without it, I don't know anymore. I get so tired when I run out of the stimulant. I just need one more boost. That's an addict talking, Keeler. What does it take to convince you? You're right. I'll go tell my assistant. I shouldn't be working like this. I'll get help. I'm just sorry it came to this. No niin, saatiin siitäkin sivutehtävä tehtyä, herra jumala. Mä en itseasiassa muista, mä kyllä muistan ton tehtävän, tai siis, no, ei tää niin iso tehtävä ollut, mutta anyway. Mä oon sen kyllä tehnyt, mutta mä en kyllä muista, että mitä mä oon sen, niin. Mä rupesin itseasiassa kiinnostaa nyt, kun on tullut noita, no, Renegade-pisteitä, että tota... Me ei edelleenkään saada. Renegade on kyllä enemmän kuin Paragonia tällä hetkellä, mutta joo. Sääli kyllä. No ihan hyvin me ollaan kyllä saatu. Mä en itse asiassa tiedä, että tarviiko sitten kaikkiin vaihtoehtoihin välttämättä pistää täyteen, mutta... Oishan se hyvä ainakin varmistaa, ettei sitten käy niin sanotusti ikävä vahinko. No. Siinä on Anderson. Ethän sä olekaan gämpläämässä, sä oot vaan niinku ryyppäämässä. I'm glad you came, Summit. I heard what happened. The Normandy's been grounded. I know, I'm sorry. I wanted to warn you, but there was no way to get a message to you before you docked. I know you're pissed off right now. But you can't give up. They all think this is over, but we both know it's not. You have to go to Ilos. You have to stop Saren from using the conduit. There's only one ship that can get me into the Terminus systems undetected, and she's grounded. Citadel controls locked out all the Normandy's systems, but if we override the Ambassador's orders, we can get them to bring the Normandy back online. You can be in the Terminus systems before anyone even knows you're gone. If we steal the Normandy, you're the one left holding the bag. And if Saren finds the conduit, life as we know it is over. The Reapers will destroy us. Humans, Asari, everybody. You're the only one who can stop him, Shepard. So I'll do whatever it takes to get you on the Normandy and off this station. Stealing the Normandy is mutiny. What if the crew won't help me? The Normandy's your ship now, Commander. Her crew will follow you to the ends of the galaxy. We both know that. What's the plan? I can unlock the Normandy from one of the consoles in the Citadel Control Center. You'll have a few minutes before anyone realizes what happened. That's a restricted area patrolled by armed guards. How are you gonna get in? Leave that to me. Just make sure you're in the Normandy when the systems come back online. There's gotta be a better way. Ambassador Udina issued the lockdown order. If I can hack into the computer in his office, maybe I can override it.
He's not gonna let you waltz into his office and use his computer. Hopefully he won't be there. If he is, I'll just have to think of something. Udina won't let this slide, Captain. You'll be charged with treason, a capital offense. We don't have a lot of options. I break into the ambassador's computer, or I take my chances with the patrols in Citadel Control. Mä itse asiassa mä en edes tiennyt, että tässä on joku valinta. Mä ite muistan vaan niinku tyyliin aina nähneeni vaan tämän break into his office. Joten mä uskon, että nämä molemmat niinku johtaa onnistumiseen, koska tarina pitää edetä. Ja pitäisikö niinku... Tästä on kyllä, mä tykkään tästä break into his office -skenaariosta, mutta pitäisikö ottaa? Mä otan ihan vaihtelun vuoksi niinku Citadel Control. If you're lucky, the patrols won't catch you. I'll be careful. You ready to get the hell off this station, Commander? Kaupoissa voisi käydä jossain, mutta ei ole mitään järkeä, koska meillä on parhaat aseet. Armori edelleen paskaa, mutta musta tuntuu, että me nyt ei tähän hätää varmaan edes löydetä parempaa, joten eikä me varmaan lähetä. Let's do it. I'll take care of the lockdown. You get down to the Normandy and tell Joker to stand by. Kyllä. Eli sivutehtävät on siinä. Ja go to Ilos, seuraava tehtävä. Joo. Missiin mennään vaan Normandiin? Tässä vaiheessa mä voisin käydä pyöriin noin. No pitäisikö mun... Mä voisin kyllä melkein niin kun käydä nopeasti tuolla alhaalla niissä muutamassa marketissa. En mä sinne presidiumiin enää jaksa mennä. Sinne jaksa kyllä enää mennä pyörimään, mutta käytän nyt nopeasti katsoa, jos tuossa sattuisi olla joku parempi armori Shephardille tai Vrexille. Vrexi kyllä mun mielestä on jo aika hyvä armori. Et se on meillä se kaikkien paskin. Mutta siinä on yksi. Welcome back, Earth Clan. Will you be needing supplies for your return to the colony? Show me what you got. Ja katsotaan, aseita, medium armori, heavy armori. No ei varmasti ole, on ihan paska. Aivan periseestä. Ja sitten käytän nopeasti katsoa täältä alhaalta. Alhaalta ja sitten varmasti. Mennään Normandia ja katsotaan onnistuuko Andersoni hoitaa meidät pihalle. Yes, human. You need something. Yes, human. You need something. Yes. Oh, you will be pleased, I think. Non-human armors, eli käytännössä Vrexi. Titan EX. Ei se nyt kyllä oo parempi. Joo, ja muuta ei periaatteessa tarvi kattoa. Yes, human. You need something, yes? Let me see what you have. Oh, you will be pleased, I... Standard items... Ei mitään. Joo. Onkohan tää rapid transittia? Siellä on. Niin, se on tossa... Joo, ennen kuin menee tonne Corvus Deniin. Niin mennään siisekkiin, sieltä kautta me päästään ylös Normandin luo. Joo, ja nyt taas tarkistetaan, että Presidium, Docking Bay, kyllä. Eikö se ollut just nimenomaan tämän pelon aikana kerran me mentiin tonne väärään hissiin? Siitä lähtien olen muistanut tarkistaa aina, kumpi se nyt onkaan. Recently released an official statement regarding their missing survey team in the Hades Gamma Cluster. According to the statement, the remains of the survey team were discovered not far from their abandoned research camp. There were no survivors. It is believed the researchers were the victims of a random attack by raiders or mercenaries. Names will be released after next of kin are notified. Joo, ja vieläkään ei ole niinku tuntia pelattuna ja me ollaan erittäin hyvällä mallilla. Nyt on hyvä raivi päällä. No niin, katsotaanpas. Katsotaan, miten meitä käy. Ja miten Andersonin käy. Sehän tässä nyt melkein se ehkä, kun se nyt on, sen perse on niin kuin linjalla niin sanotusti. Her ass, ei kun his ass on the line. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Sir, this is a restricted area. Sir, you can't be...
Anderson just fucking doesn't care. Herranjumala, mikä hetpat. Freeze! Back away from the console! Hands up! Now! Mitä? Let's go. Get us out of here, Joker. Now. Nice. Anderson kyllä niin kun, se on äijä. Ja siis täytyy sanoa, että mä en ole varmaan koskaan valinnut tuota vaihtoehtoa, koska toi ei näyttänyt yhtään tutulta. Eeppinen headbutti ja... Näin Normandi pääsee hoitaa hommansa. Herranjumala. Here we go. Kyllä. Mitä sitten? Joo, se oli kyllä itse asiassa ihan hauska. Se on ihan hyvä kyllä toi, toi toinenkin vaihtoehto, että mennään sinne Udinan toimistoon. Sinnehän Udina tietysti tulee. Siinä on ihan hauska kanssa. Mutta toi oli kyllä kunnon badass moment kyllä Andersonilta. Vähän säikähin kyllä tossa, niin kun toi tulee luotia kylkeen, mutta eikä se varmaan hengissä selvi. Mitäs me niin oikeasti tehdään muuta? Siis me niin varmaan vaan... Oh, damn it, no sign of pursuit! I was hoping the council would send some ships after us. I was looking forward to putting the Normandy through her paces. Figured I'd get to see what this ship can really do. Saren's still out there. Maybe we'll get a chance to play hide and seek with Sovereign. You know, it doesn't seem like much fun when you say it, Commander. So you need something? Okei, okay, nyt mä pystyn jostain syystä taas niin kuin Jokerin kanssa puhun näistä vanhoista jutuista. I have to go. All right, see you. Nyt mulle tuli vaan mieleen, pitäisikö mun niinku vetää oikeesti vielä kierros täällä varmuuden vuoksi. Et olisiko tässä välissä tyyliin tullut jotain. Can't believe we stole the Normandy. I know we'll all be court-martialed if this doesn't work out, but part of me loves this. Noniin. Käytään ihan nopeasti katsoa, ettei vaan missata mitään. Kaikki on paikoillaan, joten en tästä kauaa mene, jos tässä ei ole mitään uutta keskusteltavaa, niin se on muutama minuutti. It's strange. Being a fugitive from the Alliance. This crew has sacrificed everything for you, Shepard. Don't let us down. No en kyllä, mutta joo, näyttää olevan ainakin vähän uutta dialogia. Mitäs Liara? No niin, ei tarvi aina lähestyä. This will all be over soon, Shepard. One way or another. Okei, se oli se tärkeä laini, mikä meidän piti saada kävelemällä 5 minuuttia. Hitaasti kohti Liaraa äänettömyydessä. Mitäs Caden? Sama on. Anything you need, Commander? Okei. Okay. We'll talk later. I'd like that. Sulla ei ollut mitään. Mitään uutta, mikä on ehkä vähän outoa, mutta ei se mitään. Käydään nyt nopeasti katsoa täältä alhaalta vielä. Alhaalta vielä, että kaikki on kuosissa. Salarianit on varmaan lähtenyt, kyllä. I can't believe we stole the Normandy. I mean, I'm not surprised after everything you've told me, but still. You sound worried, Garrus. No, not really. If you're wrong, we'll pay for it. But if you're right and we did nothing, I think we'd regret it a whole lot more. I just hope we can catch Saren before they realize we're missing. We'll catch him. Just be ready when we do. Yes, Commander. Kyllä Garrusin voi luottaa. Stealing an Alliance ship? Risky stuff. But I'm right behind you, Shepard. It's the least I can do. You think I'm crazy, don't you? Sometimes crazy is the best way to go. I just hope they don't catch us before we get our hands on Saren. They won't. With you, anything's possible. So long, Rex. Shepard. Joo. No joo, ihan hyvä, että käytiin, että saatiin noin... No ei pitäisi mitään suurta dialogia, mutta kumminkin. Kumminkin jonkun verran. Mitäs? Heard we're headed into the Terminus systems, Commander. Don't worry, ma'am. The Normandy's a hell of a ship. She'll get us through this.
Siis sitä ei niinku kiinnosta, että me ryöstettiin vaan. Sitten kiinnostaa vaan, että joo, kyllä tää pysyy kunnossa tää meidän atus. We're fugitives on the run. Very exciting, Shepard. I wonder what the council would do to us if we got caught. Your father probably has some political pull, right? He wouldn't let them throw his little girl in jail. You don't know my father. Stealing ships is a capital offense among my people. He'd probably want to execute us himself. We got bigger problems than your father, like Saren and the Reapers. Good point. Was there something else you wanted to talk about? I should go. See you later. No niin, nyt ollaan varmastikin valmiita hyppäämään Mew Relayhin ja kohti Ailasia. Hissiin ylös ja aika lailla tunti pelaatu kohta. Joten tota keritään aloittelemaan ainakin tota tehtävää. Mä olisin periaatteessa voinut sinne vielä siellä kauppatyypille höpistä, mutta eipä se nyt varmaan mitään enää sen suhteen. Mut joo, otetaan save ehdottomasti ja hypätään Galaxy Mappiin. Ja mä oon kiinnostaa, että mihin, pystyks mä niinku palaamaan Citadeliin? Joo, en pysty. Silleen niinku, joo mä... Se parti muutti mielensä, joo en mä haluukaan olla fugitive, että tulin takaisin. Mutta siis pystyks mä niinku tässä vaiheessa vielä niinku menemään eri planeetoilla? Mä vissiin ehkä niinku pystyisin. Okei, eli tässä niinku, joo, eli sen takia sitten ei tullut mitään ilmoitusta. Ilmoitusta, että niinku no turning point, tai siis että pystyt tän jälkeen enää tutkimaan. Eli tässä vaiheessa vielä pystyy menemään mestoihin, mutta joo, me kyllä varmasti niinku hypätään kyllä niinku tänne suoraan. Kyllä, siellä on Ailos, katsotaan onko täällä jotain skannattavaa tai jotain, eipä näytä olevan. Eli se on Ailos. This was a verdant world. Joo. Eli näyttäis kumminkin, että siellä on jonkunlaista rakennelmaa Protheaneiden jäljiltä. Joo, eikä siinä. Tästä lähtee. Tän jälkeen ei enää pyöritä missään hirveesti, vaan se on vähän sitä yhtä haipakkaa eteenpäin. Commander? Don't you think we're a little past titles? We're a little past a lot of things. What happens if this doesn't work out, Shepard? I mean, we mutinied, we stole a prototype warship. If they wanted to get technical, they could throw in kidnapping. We're a hell of an example of humanity's best and brightest, huh? I don't know about the example part, but as far as saving the galaxy, how good are first-timers supposed to be? Fair enough. It'll really hit the fan when we get to Ailos. If things don't go well, I want you to know... Well... I've enjoyed serving under you. Caden, I don't think I've had the pleasure of you serving under me. Don't you think it's time to rectify that? Ouch. I walked right into that, didn't I? We could get drummed out of the service for fraternization. Of course, we'll probably get the firing squad for mutiny. You know what? You're right. About everything. I think about losing you, and I can't stand it. And the galaxy will just keep going. Everything, even the Reapers, will come around again. But you and I... We are important right now. And this is what will never happen again. Us. Shepard, you make me feel... human. Bunk here tonight, Caden. With me. Is that an order, Commander? Shut up and get over here. Careful, Shepard. I might think that you're abusing your authority. A serious breach of protocol.
It's been a long time since I've met a woman who, Bridge to Commander Shepard. We're 5 minutes out from the Mew Relay. Mä en voi mitään, mä rupes naurattaa silleen niinku... Keiden ja niinku alasti tyyliin tuolla sängyssä. Separdin on niinku vaatteet päällä ollut ja... Tuijottaa vaan sinne, voi herra jumma. You know, I don't think I have all my stress worked out yet. Joker's waiting for you on the bridge. I swear though, if anything happens to you, take care, Shepard. No joo, saatiin romanssikohtaus. Commander, we've got company. Have the sensors picked us up yet? Well, stealth systems are engaged. Unless we get close enough for a visual, they won't have any idea we're here. Picking up some strange readings from the planet's surface. Take us down, Joker. Lock in on the coordinates. Negative on that, Commander. The nearest landing zone's 2 clicks away. We'll never make it in time on foot. Get us something closer. There is nowhere closer. I've looked! Drop us in the Mako. You need at least 100 meters of open terrain to pull off a drop like that. The most I can find near Saren is 20. 20 meters? We'll never get in close enough for a drop. We have to try. Find another landing zone. There is no other landing zone! The descent angle's too steep. It's our only option. It's not an option, it's a suicide run. We don't... I can do it. Joker? I can do it. Gear up and head down to the Mako. Joker, drop us right on top of that bastard. Kyllä. Jos joku pystyy siihen, niin Jokeri pystyy siihen, herranjumala. Mut siis tota... Mitä mun piti jotain tosta romanssikohtaa? Siis toihan on hauska tosta romanssikohtauksesta, kun silloin aikanaanhan siitä nousi aika iso kohu Jenkeissä Fox TV:llä varsinkin, joka on hyvin tällainen niin konservatiivinen, tai siellä on niinku... Niin, no, konservatiivinen TV-kanava, että siellä on vissiin pomot on vähän sellaisia konservatiivisia ihmisiä ja näin päin pois, niin siitä nousi iso kohu siellä, ja tota, siitä myös uutisoitiin kaikkea, ja sitten on aika, no, vähän suorastaan näin omasta mielestä surkuhupasia pätkiä YouTubesta löytyy, että voi käydä kattelemaan, jos kiinnostaa. Koska siis, kun miettii tota skenaarioa, siinä mun mielestä käytettiin Liaraa silloin, mutta siis mun mielestä toi nyt ei hirveästi eronnut, että siinä käytännössä näkyy vähän alastonta vartaloa, niin kuin tissejä ei näy, alapäätä ei näy mitään. Vähän niin kuin perse pikkasen vilahtaa ja näin päin pois, niin siellä oltiin niin kuin heti, että tää on hirveä seksisimulaattori tää peli, ja kun ottaa huomioon, että kuinka pieni pätkä tää on tässä niin kuin koko pelin aikana, niin onhan se aina vähän sellaista hupasaa, mutta se on tätä jenkkimeininkiä. Että. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Perusporukka Caden Rex ollut koko matkan ajan. Ei ruveta vaihtaa tässä vaiheessa. Here we go.